miten tässä hankkeessa virkamiehen huomio saatiin? Niin, aloitetaan sillä tavalla, että tämähän oli siis 14, eli ensimmäisen VNTS-kauden hankkeita. Ja täytyy todeta, niin kuin siellä päätösseminaarissakin puhuttiin, että tämä on edelleenkin ajankohtainen. Ja heti hankkeen niin kuin ensimmäisessä ohjausryhmäkokouksessakin todettiin, että vaikka instrumentti on valtioneuvoston päätöksentekoa tukeva selvitystoiminta, niin kuin näistä kahdesta aiemmastakin puheenvuorosta kuultiin, niin tämä kuitenkin problematiikka valuu ihan sinne niin kuin kunta- ja aluetasolle. Eli kysymykset voi olla erilaiset, mutta samaa asiaa käsitellään. Eli tässä niin kuin se hankkeen tematiikan pohtiminen menee kyllä läpi niin kuin kaikkien näiden hallintoportaiden tai niin kuin aluerakennekin portaiden. No, tästä prosessista mun nähdäkseni tämä oli niin kuin meille, eli siis edustan ympäristöministeriön rakennetun ympäristön osastoa, niin meille semmoinen hyvin tyypillisesti läpiviety hanke, eli täsmennetään tuo suunnitelma ja sitten, koska tutkimusmenetelmänä oli työpajat, niin osallistuttiin toki niiden suunnitteluun, mutta sitten myöskin siihen laajaan kutsujajoukon koostamiseen. Ja sillä tavoin saadaan myös niin kuin meidän verkostojen kautta sitä virkamiestasoa. Eli jos nyt virkamiestasolla mä ymmärrän muutakin kuin ministeriön virkamiehen, eli kaikki kuntien ja liitoissa toimivat, niin sitä kautta saatiin kyllä aika kattava tai hyvinkin kattava. Ja sitten tietysti MAL-verkoston oma laaja sidosryhmä. Sitä kautta haarukoitiin hyvin laaja yhteistyö. Ja meillähän oli hyvin suuri luottamus tutkijaryhmää kohtaan, koska me oltiin heidän kanssa keskusteltu, nähty suunnitelma, hyvin avoimesti keskusteltiin sen täsmentämisestä ja sen takia annettiin taas niin kuin itse siihen tutkimustyöhön rauha mielestämme ja niin kuin mahdollisuus tehdä se työpajatyöskentely sitten niin kuin hyvinkin ilman ohjaamista, koska mä näen itse sen sillain, että ne, jotka tätä maankäytön suunnittelua, asumisenkin suunnittelua tekee siellä kunnissa ja alueilla, niin on kyllä niin kuin se ehdottoman tärkeä tietolähde ja se reflektiopinta meille tutkijoiden kautta sitten tässä hankkeessa. Eli tämmöistä pumppausliikettä toki sitten tässä prosessin kulussa käytiin, eli työpajojen tulokset tuloutui sitten meidän ohjausryhmän kokouksiin ja sitä kautta niin kuin toimittiin ihan klassiseen tapaan. Se, että missä tätä on pystytty hyödyntämään, en ehkä suoraan lainpykälää pysty tässä antamaan, mutta siis meneillään olevissa prosesseissa, niin kuin tuli jo esille, MALPE-keskustelu, kasvukeskus, kasvusopimukset. Ja sitten myöskin nähtiin, että nyt kun tämä kuntarakenne, itsehallintoalueet, sote-alueetkin, niin kyllä tämä keskustelu auttaa toimia yhtenä pontimena myös siinä palapelien järjestelyssä. Ehkä mä jätän sen tähän, että meidän näkökulmasta kyllä erittäin niin kuin juoheva hanke ja varmasti niin kuin käyttöiältään on pitkäikäinen. Kiitoksia teille kaikille kolmelle. Onko meillä yleisössä kysymyksiä tälle porukalle? Mikäli ei, niin minä kysyn nopeasti yhden kysymyksen Terolta. Miten te saitte houkuteltua teidän sidosryhmät tähän mukaan? Teillä oli siis olemassa jo vahvoja kumppanuuksia, mutta oliko teillä jotain muita hyväksi havaittuja keinoja suostutella ihmisiä mukaan näihin tiiviisiin työpajoihin ja muuhun työhön? Se lähinnä lähtee siitä tietysti hyötyjen määrittelystä, että mitä tässä niin kuin tavoitellaan. Että kyllähän se niin kuin kaikki tämmöinen kehittämistoiminta lähtee siitä, että saadaan sitoutettu, että asianomaiset kokevat sen hyödylliseksi, eli hyötyjen kautta. Nimenomaan tätä meidän sidosryhmäverkostoa tässä ollaan harukoitu ja saatu mukaan sitten hyviä sidosryhmäedustajia sinne työpajoihin erityisesti. Eli kannattaa todella vääntää rautalangasta, että kun tulette tänne antamaan aikaanne tähän sidosryhmätyöhön, niin te tulette saamaan tästä tätä ja tätä tietoa ja
näin tämä tulee helpottamaan teidän työtä.